Päivää kaikki katsojat. Tämä on Pussipään syksyspesiaali. Nyt pääsemme seuraamaan ja haastattelemaan ammattirikollista Pussipäätä. Saanko teiltä haastattelun? Kiitos. No niin. Mitä te teette täällä mökillänne? Te siis uitte, teette ruokaa, ratsastatte, potkitte palloa. Joo. Niin. Mitäs tuo ruoka on? Näyttääpä herkulliselta. Anteeksi kuinka? Anteeksi mitä? Hän sanoi, haluatteko tekin tätä ruokaa? Aha, no kiva. En taidata tällä kertaa. Piip! Pahoittelemme. Studiossa tuli pieniä teknisiä ongelmia ja tällä välillä voimme vastata kysymyksiin. No niin, aloittakaamme. Ensimmäinen kysymyksemme on, onko Pussipää mies vai nainen? Hän on nainen. Mistä te tähän johtopäätökseen päädyitte? Niin juuri niin kuin tuo hiipari tuolla sanoi. Elikkä vaatteista. Selvä, kiitos. Toinen kysymys. Onko Pussipäällä perhettä? On hänellä perhe. Keitä siihen kuuluu? Siihen kuuluu veli ja muita. Saisitko tarkempaa tietoa? Siihen kuuluu sisko, veli ja vanhemmat. Mutta isä on ollut matkalla ja monta vuotta. Selvä, kiitos. No niin, kolmas kysymys. Onko Pussipäällä miesystävää? On. Hänen nimensä on... Manni. Hei. Ja minähän olen ekspertti, eli entinen Pertti. Nykyisin olen Paavo. Kiitos. Ehkä siirrymme seuraavaan kysymykseen. Neljäs kysymys. Miksi Pussipäällä on mustat vaatteet? Koska hän pitää mustasta. Ei ole! Joutuu siitä tehdä paljon henkilöllisyyttään. Ole jo hiljaa siellä. Aha, no kiitos. Tämä on viides ja viimeinen kysymys. Mutta tämä ei liity mitenkään Pussipäähän. Onko pääkonstaapeli nainen vai mies? Hän on... Tekniset häiriöt saatiin korjattua. Nyt pääsemme jatkamaan. Hurrei! Halo. Halo, kuuluuko? 1, 2, 1, 2, testi, hyvä, kuuluu. No niin, tänään pääsemme kuvaamaan Pussipään päivää. Tässä on... Varoisitte vähän. Anteeksi, Anteeksi, en tiennyt. Luotteko te Pussipäätä? Joo. Olemme tässä nuoren fanin. Haluaisin kysyä yhden kysymyksen. Selvä. Puhuuko Pussipää ikinä? Kai se ehkä. Jatketaan! Tänään saamme haastattelun myös Pussipään omalta rakkaalta veljeltään. No niin. Mitäs teillä on sanottavaa tähän asiaan? Minä en ole hänen rakas veljensä. No, en tiedä sitä rakkaasta, mutta kumminkin. Mitä te teette yleensä Pussipään kanssa? Potkitaan palloa. Mutta entä jos on talvi, etteikö te voi potkia palloa? Mitä te sitten teette? Ei teillä ole lumipalloja. Ja jos ei ole lumipalloja, niin me sitten potkitaan palloa. Mennään hankkipalloa. Aha, no selvä. Juu. No niin. Onko teillä kaikilla pussit päässä teidän perheessänne? Kyllä. Se oli katastrofi, kun isä unohti sen kerran matkalaukkuun. Okei. No niin. Tuo teidän lippiksenne on hieno. Onko se aito? Haluatteko tarkistaa? Itse en osaa. Kyllä minä uskon. Nuo on jalkapallohanskat. Pidätkö sinä niitä aina kädessä? En minä tiedä, että ne on jalkapallohanskat.
Eikö jalkapallossa potkitaan palloa? No, joo. Vai. Okei, no seuraava. Missäköhän se haastattelija oikein viipyy? Ai, sieltähän se tuli. Anteeksi, että kesti. Minun auto hajosi ja joudun sitten tulemaan tälle. Hei, tietäisitkö sinä mihin tämä pitää liittyä? Annataanko minä? Se kuuluu liittää teidän suuhunne. Ettekö te sitä synnä? Kylmä tyyppi. Kun ei kuunnellut. Elikkä tätä ei kuulu siis yhdistää mihinkään. No, siis, te olette siis Pussipään äiti. Äiti, rakas äiti. Hyvä. Minut palkattiin tänne 50 sentillä kysymään sinulta, miksi Pussipää ei puhu. Minun rakas Pussipääni on mykkä. Selvä. Elikkä hän ei siis saa puhua. Tämä meni rennosti. Toinen kysymys. Onko Pussipään veljellä nimeä? Kyllä hänellä on. Mikä? Kyllä hänellä on. Mutta mikähän se on? Mistä minä tiedän? En ole itse katson. Odottakaas. Minulla on taas luettelo. Ihan oikeesti. Luettelossa luki, että hänen nimensä olisi joku... En osaa lausua sitä. En osaa minäkään. Siksi kutsunkin häntä vain pussimieheksi. Eikö sitä häiritse se, että Pussipää on sarjamurhaaja? Ei minun pikku murhaajani missään tapauksessa murhaisi ketään. Haluatteko todisteita? Kuinka te jalkaattakin sanoa tuollaista? Tähän asti hän on murhannut Kiinan presidentin, vai onko se kuningas, whatever. Sitten hän mursi viime jaksossa pikkutytön ja hiiparin häärisi heloon. Ja lavastetut lapset. Niin on ollut lavastettu. Olipas. Eikä ollut. Minun pikku morsiani tuli kotiin ja sanoi, minä lavastin vielä esityksen. Juuri sanoit, ettei hän osaa puhua. Mutta hän osaa viittoa. Pyydättekö häntä viittomaan meille? Ehkä ensin kysykää häneltä. No. Nyt katsojilta tuli kysymys. Aiotteko esiintyä jaksossa? Kyllä minä ehkä jossakin voisin tulla. Harmi. Eikö se juu? Hyvä. Mikä teillä pikku on? Heti kun nämä ottavat pois, minä se. Okei, ehkä haastattelemisen seuraavaa. Hei hei. Kerrankin kun minä olen ajoissa, hän on myöhässä. Missä hän viipyy? Missä sinulla kesti? Anteeksi, ei voi mitään. Olin shoppailemassa. Missä sinä? Miksi mä tänne joudun edes tuleen? Mikä tuo äskeinen äänenne oli? Älä multa kysy. Se oli taas tää mun toinen persoonani. Montako persoonaa teillä on? 15. Aika paljon. Ei voi mitään. Niin kysykää nyt äkkiä ne kysymykset. Onko sinulla poikaystävä? No tietenkin on. Mikä hänen nimensä on? Ootas nyt. On Pertti, sit on Kalevi, sit on vielä. Ootas nyt. No en mä nyt muista niitä 3. Onko Pussipää sinulle rakas? No luuletko? Kyllä. No ei oo. Miten minun pitäisi kysyä teiltä? No ei mitään. Ei sitten. Tämä oli sitten tässä. Looking at a